Jaha. Täällähän sä piileskelet. Mulla on oikeus. Ai jaha. Mulla on velkoja. 30 €. Kiitos. Miks et sä voi? Kyllä sitä nyt ollaan niin irpadokkaa, että... Kyllähän tuo taas aikamoiselta lirkuttelulta kuulosti, ei voi mitään. Kipuskellaan. Kyllä, tietysti, totta kai. Ai selvästi, kato nyt, asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Ai jaha! Aivan kuten haluatte, ylhäisyys. Raiskasi sen tytön siellä Ruotsissa. Älä nyt turhaa stressaa. Samanlaisen innoittava. Pitte! Anneki! Tää on mun koti! Seis! Ei, missään tapauksessa. Terve. Sä olet mun isä. Eiku hitto. Yrittää se pitäis. Huolissani mä oon. Toi on mun koti. Nimenomaan. No, mä... Turpo kiinni. Älkää puskeko minua, minä saan no. Meidän kotiin. Tiedetään mikä paskiainen mä oikein oon. Ei tarvitse muistuttaa. Voitaisko me jutella hetki? Ei. Helvetti. Terve. Kerrankin hiljaa. Mä kauan. Helvet, homo. Ulkomaalainen. Anneki. Tuoksuuko täällä paska? Terve meno vaan! Tekopyhä paska. En minä maksa mitään! Mä käytän sitä pojaa! 30 €. Uunituoretta vastaleivottua pullaa. Sairas. Vai niinpä tietysti. Katsotko se nuoria epäilemättä. Sairas mua. Kuves tyttö, mä olin raiskaajalta kuussa! Ei muuta kuin lapsen. Minä, mun on oikeus päästä. Mulle... Hiljaa! Turpa! Mun on oikeus päästä kotiini! Niinpä tietysti. No ehkä sekin on kyllästynyt sun jatkuvaan kitinäänsä. Hei! Tadaa! Meni jo! 30 €. Kiitos. Mitä? Ha? Uunituoretta vastaleivottua pullaa. 5 €. Ei. Mitä se tarkoitat? Haluut sä turpaas? Mutkun! Ei. Tytärenä julistii ja aina vietään oikeuteen. Joo, niin varmaan. Joo. Kyllä! Nimenomaan. Laskekaa mut oikeus oikein ensinnäkin! Anna nyt mennä oikein okay, koko rahaa! Annatte väärän informaatiot, että mä en pääse kotiini! Tästä teille tulee sakkorangaistus, että mä en pääse kotiini! Ymmärrän. Joo, no. Puhutaan siitä sitten vaikka myöhemmin. Ihan hieno kiväretään varmaan on.